Ja se on jälleen oikein iso lämmin terska teille kaikille. Mä olen Teo VJM ja nyt tänään taas jatketaan Need for Speed Most Wanted Let's Playtä. Niin, vihins me viime kerralla jäätiin. Jotain kisaa varmaan oltiin menossa, joten aletaan tästä jatkaa. Niin meillä on tää Vic seuraavana. Kisoja menty 2U. Perus tällaista niinku juttua, mitä nyt tähän ihan alkuun haluan sanoa, että niin mä silloin kysyin siitä siitä, että millä autolla te niin haluaisitte menevän mun tämän pelin läpi. Mä kysyin samaa JV:ltä, niin hän oli sitä mieltä, että vedän golfilla. No, me vedetään nyt sitten, me kuunnellaan JV:tä ja mennään tällä yhdellä ainoalla golfilla peli alusta loppuun läpi. Voi olla, että me ostetaan ehkä niin uusia autoja, esim. Jotain poliisitaka-ajoja pelkästään varten, ettei meillä ole vain yhtä autoa, ettei sitä vahingossakaan sitten menetetä. Että niin. Että meillä on nyt tämmösiä plänejä. Ja pitäis onnistua. Tää peli pitäis teoreettisesti olla mahdollinen millä tahansa autolla mennä. Juu, nice. Meinaa tulla vähän etukenossa sieltä ja driftiä, nice. On kyllä pakko sanoa, että on taas ehkä maailman luovimmat nimet laitettu näille niin meidän tietokoneen vastustajille täällä kuin joku K9. Mitäköhän senkin pitäisi meinata. Laitetaan tästä kaasua. Se on sieltä. Mersu tie toiseksi, kun meillä tulee tällainen volkkari. Tuota mä tarkoitan niillä ikävillä näkymättömillä seinillä tässä pelissä, kun mä silloin yhdessä videossa siitä sanoin. Just tuota mä tässä vihaan. Tuossa oli selkeesti olisi pitänyt päästä, mutta ei kun toi talojen nämä hitboxit on päin vittua. No ei siitä. Järkkäydytään Mersusta ohi siitä. Mersu pois tieltä! Voi hyvänen aika, kun noi jarruttaa suoraan eteen. Meidän pitää nyt saada toi yksi kiinni, ettei me hävitä tätä. No voi nyt, kiitos Mersu! Voi hyvänen aika! Tollasia mulukkuja saatana. Ja muuta tiedotettavaa. Meikällä nyt on niin muutaman päivän tällainen niinku ihan täys tämmönen niinku pystyn kuvata niin paljon kuin sielu sietää nyt muutaman päivän ajan. Että mä tuun kuvailen niin paljon kuin vaan pystyn tässä torstaina taitaa olla se viimeinen kun mä pystyn kuvata niin ihan niin paljon kuin sielu sietää. Mä en detaileihin mene, että miksi. Ihan vaan yksityisasioiden ohella, mutta nyt on kuitenkin tällaista, niin tällaista ohjelmistossa, niin mä yritän kuvata niin paljon kuin vaan pystyn varastoon ja muuten. Ja nyt ajattelin aloittaa tällä sitten Most Wantedia tästä koulusta päästyäni. Sieltä tullaan ja noin. Nyt ollaan päästy noistakin hyvin karkuun. Ja tällä kertaa ei osuta siihen näkymättömään seinään. Brazilian Gafi luki siinä hieno mainos. Ja oliko siinä kokismainos myös? En tiedä. Näytti siltä. Joo, siltä. No tohon me ei edes painettu ilkkari. Siitä tullaan nätisti. Noin. Joo ja kohta on maali ja se on siinä. Näin ikä. Hyvä.
No, ja sitten mitäs... 175-170. Otetaan tästä tämä. Ja sama idea kuin viimeksi, että ensin me otetaan... No, meillä on poliisit. No, yritetään mennä näitä tästä äkkiä, niin... Joo. Noin. Se oli hyvä. You wanna see the ocean? No. Mä vihaan meri-ilmastoa, joten en halua nähdä. No ja sitten tämä vielä tästä ja... Katotaan, jos saatais sitten kisassa poliisit perään, jotta me voitais sitten... Sillä saada tään nopeasti pulkkaan. No voi nyt... Ei kiinnostaa! Ei. Tosta. Virtsanpylväitä. Evident police burden. 4 poliisin pitää osua. 5 tonnia bountia pitää saada. Ja alle 4 minuutissa pitää paeta. Ei paha. Otetaan tästä kisat. Ja siinä on maximum, niin otetaan se. No ottakaa säkki. Noin. Ai Porsche tässä vaiheessa peliä. Harvinaista. Mutta meidän volkkari ei voita mikään, kun me saadaan no voi nyt hyvänä aika... Paina nyt sitä kaasua, että mä pääsen susta ohi! Tommosia mulkkuporscheja täällä pitää olla eessä, kun painaa... No voi nyt hyvänä aika siihen Audinkin mulkkuvolkkarin perään nyrhitä. Joo, siitä... Nätissä sivuluisussa ja vähän siitä seinä. Kääntyy siitä. Noin. Hauskoja tämmöset mutkat. Tommoset pitkät ja pyörjät. Noin ja... Tällä kertaa varotaan osumasta tohon Audiin. Näin. Ai! Noin, täältä tullaan. No. Jos ne poliisit sait perään, niin se menis aika äkkiä tästä tämä. Päästä sitä vikkiä vastaan. Ja se on muuten niin... Kun mä silloin puhuin siitä bugista, että se skippas kokonaan yhden bossin tästä pelistä, niin se on nimenomaan tämän vikin kohdalla mulla kävi sillaan. Että kun mä ton vikin voitin, se siirtyi heti niin seuraavan bossin, että olisin mukaan voittanut. Niin, eli siis se... Vikin jälkeisen bossin skippas kokonaan, ja miten ihmeessä toi muka voi päästä musta ohi? Tommonen Audi TT. Mennään tänne siitä, kaasu. Se meni vähän läheltä siellä, ja se TT vähän taisi niin härnääntyä siitä. Oi, nyt ollaan muuten... Noin. Ei osuttu sentään seiniin. Ei tullu edes poliiseja. No. Camden Beach. Ei kiinnosta! Antakaa mun pelata. Sitten. Otetaan tästä nyt äkkiä sen 4 minuutin... Alle 4 minuutissa poliisi takaa ajosta pois. Ja... Se tappoi itsensä se kyttä. Se oli niinku silloin, ei minä en halua. Minä en vain halua. Joo. Siinä ei kestänyt kauan. Saadaan siitä yksi virtsanpylväs. Noin. Juu, siinä oli tällainen. 11 tonnia siinä. Ei kiinnosta! Mia, usko jo! Noin. Sitten toinen saman tien takaa jo. Ja sitten pitää törmätä 4 poliisiautoon. Noin. Tulehan tänne. Kiitos.
Speed is way over the limit. Mä en ees liikkunut. On kyllä, onko nää jotain rasisteja nää poliisit vai... jotain valkoihosia vastaan tai jotain vastaavaa, kun... heti kun näkevät vaan, niin heti perään. Noin, seuraa. Vähän nyt vauhtia. Kaasua, komissaario Palmu. 4 poliisia ja 5 000 bountia. Ei pitäisi olla paha. Joo, siellä on poliisi törmätä saman tien siihen. Joo, saat aika hyvin yrittää kyllä. No jo niin kevyitäkin noi poliisit, mä voin vaan niinku... vaan pelleillä niitten kanssa oikeestaan. Joo, sais edes 2. poliisit, niin siinä sais sitä bountia paljon nopeammin. Ei, mä yritin tollaista erittäin sneaky snakey taktiikkaa. No meidän vanhat kisakumppanit tulee sieltä sellaan njum. Se oli aika taktinen väistö. A-kappas poliisi, osutaan... noin. Noin, se tulee siitä. Jää nyt siihen. No, siinä tuhoutui joku poliisi. Minne ihmeeseen sä poliisi lähet? En mä sinne ollu menossa. Noin, siitä. Oi. Nyt mä teen jotain erittäin... settiä! Se ei ollut kyllä yhtään niin settiä, kun mä olisin halunnut sen olevan, mutta... A-kappas, se tuhosi jonkun poliisi, oli se aika settiä. A-kappas. Moi! No... se... nää poliisit on niin tahvoja... No... tuhota siitä vaikka, jos... No voi nyt hyvänä aika noita siviilejä. Minne toi yksi poliisi nyt luulee jäävänsä? Kaasua! Että mä voin tuhota sen. Me ollaan puolessa välissä bounty. Siitä lentisi jätökset menemään. Speedingia vasta tässä. Upsis! Mitä sille tapahtuu? Mihin se törmäs? Sitten tuo kohta pitäisi tulla noille... kohta noille pitäisi tulla apujoukkoja. Ei, mä en halua tuhota sun autoa. Joo, tästä jatketaan matkaa. Pidä sinä, poliisi, pääs kiinni. Mulla on... tärkeämpääkin tekemistä. Voi hyvänen aika! Jos toi poliisi näkee, että mä menen tänne, ja sitten se on sillä lailla, että... no, tämän pelin poliisit mä en ees tiiä. No nyt toisen tää osaa sulla laittaa kaista. Noin. Jos tuli sitten nyt sieltä pikkuhiljaa noi apujoukot, että sais vähän lisää poliisiautoja. No niin. Joo, tässä menee ikä ja terveys tässä poliisi takaa, jos kun toi poliisit vaan ei osaa lähettää noita apujoukkojaan nopeammin. Jos mä nyt oikeesti painaisin kaasun, mä ehtisin kiertää tämän koko moottoritien uudestaan ennen tota apujoukkoja. Melkein. Mutta ei, kun mun pitää hidastella ja ottaa noita poliiseja. No, nyt meillä on bountia. No, katsotaan taas. Otetaan noita... en mä vielä näiltä pakene, mä otan noita backuppeja, että mä saan vähän poliiseja tuhottua, että lisää bountia pikkusen. Mitä ihmettä? Ei. No, nyt se on cooldownissa, eli siis, no, pistetään nyt.